Sitten sä teet siellä yli apinat tekee sille. Moikka! Tervetuloa uudelle videolle. Me kuvattiin viimeksi Markuksen kanssa teille video, missä me reagoitiin vanhoihin kuviin ja videoihin. Ja te toivoitte tosi paljon siellä kommenttikentässä, että me luotais meidän vanhoja kuvia uudestaan. Ja nyt me ajateltiin tehdä sellainen video tänne teille. Meillä on muutama kuva. Me otettiin noi kuvat tästä edellisestä videosta. Lisää. Jos te tykkäätte, niin me koitetaan saada se pinkki tietokone auki. Itse asiassa tällä hetkellä se on avautumassa. Se on ollut avautumassa jo tunnin. Se on niin kivikautinen vaan, että mä uskon, että me ei onnistuta siinä. Mutta jos me saadaan se auki, niin me voidaan tehdä uudestaan teille video, jossa me reagoidaan niihin. Tai sit jos te haluatte tykkäätte enemmän tästä videosta, niin me voidaan tehdä teille video, missä me matkitaan tai uudelleen luodaan vanhoja kuvia. Mut joo, lähdetään katsoa ensimmäistä kuvaa, mikä me onnistutaan. Mä sen videon liitolle. Mikä? Että luodaan vanhoja kuvia. Niinhän mä sanoin. Me ihan samanlaisia vaatteita löydetty tähän näin, mutta... Näin. Sitten täytyy katsoa mua. Ei vaan mä katsoin jonnekin ilmaa. Eikö sä katsoit mua siinä kuvassa? Joku, mä olin niin pätkä. Sä voit pitäisikö sun mennä tuohon alas sitten? Jos sä oot siinä. Ja mä olin silleen polvilla. Joo, polvilla. Joo, ja sit sä katsot mua silleen... Tänne. Just tolle. Seuraavaa kuvaa varten me löydettiin vähän samanlaiset. Markus löysi punaiset housut, villasukat ja mä löysin tämmöset armeijapökät. Niin katsotaan mitä tulee. Sä täytyy nyt hypätä mun syliin. Sä en varma, että se kestää. Hyppäät tohon kyljelle. No sun painat. Mä painan 53. Mä painan 40. No niin, pikku homma. Hyppää! Ui! Apua! Ai, en mä jaksa kantaa tätä, Jesse! Sitä minäkin vähän. Apua! No jos patun sun syliin. Mitä? No niin, 1, 2, 3. Nyt. No kokeillaan vielä kerran. Nyt kunnon hyppä. Sinä täytyy katsoa laittaa jalat pakko mun vyötärä ympäri, niin sä pysyt kiinni. No niin. Mä pelkään, että me kaadutaan. Ei me kaaduta. Eko kerran niin kaaduttiin, no niin. 1, 2, hyppy! Yes! Kyllä mä jaksan kato. No niin, otetaan sit se kuva. Sun pitää tehdä näin. Joo mä teen! Otetaan äkkiä se kuva nyt! Tää painaa enemmän kuin mun synnyttää lapsi. Onksä... Katsotaan minkälaisen kuva saadaan. Hei Victor, voitko sä heittää meille yhden lusikan? Mahutaanko me tähän kuvaan molemmat tänään? Katsotaan. Me tarvitaan maitolasi. Kiitos. Mun käsi mahtuu kuvaan. Sitten me tarvitaan tätä. Ja missä sitä oli sulla? Anna naama tänne. Ei se siellä. Olihan se siellä. Noniin. Tuolta Markus näyttää aina kun se tulee pihalta. Niin näyttää. Ja aina kun se syö yksin kotona aamupalaa. Noniin. Sitten sun täytyis pitää vissiin peukalosta vähän kiinni. Tuossa on sun maitolasi. Onks toinen käsi? Hei, sulla on kunnon amisviikset. Nekin pitää peittää. Sulla on kunnon... Kivu, mä tuun tälleen näin. Sit sä pidät kiinni peukalosta. Otat vähän maitoa tosta noin. Sama otta. Mullakin on rassut. Hyvä nähdä. Mullakin. Mikä kuva lähtee käyntiin? Nyt. Mä muistan silloin joskus 10 vuotta sitten oli muoti pitää tukka aina tälleen. Stakana ja sit sulle edessä sait sille. Tykkäätkö kulta? No ihan jees.
Missä se mun poika viipyy? Rakas ystäväni, tähän vie kun... Ystäväni! Sit sä teet siellä yli kun apinat tekee sille. Kuvat. Noita oli yllättävän vaikea toteuttaa, varsinkin kun Markus on kasvanut niin paljon, niin mikä sun mielestä oli vaikea kuva? Varmaan... Ei se missä sä kannoit, no se ei ollut niin vaikea. Ehkä se eka tai sitten tää. Tää banaanikuva vai? Niin, Markuksen mielestä oli vaikea, että se olisi syödä sen banaanin, se pystyi. Me oltais voitu, siinä viime videossa meillä oli se kuva, mitä me yritettiin näyttää niistä häistä. Missä oli siis mun mummi ja Markus, kun se yritti sitä häkimpua ottaa, niin mietin, että jos mun sisko olisi halunnut esittää mun mummiin, niin mä voisin ottaa se kuva, mutta se ei suostu. Anteeksi mitä? Ja sä menet mummista ihan hyvin läpi. Tää vittua! No sulla on nytkin punainen neule päällä, sä olisit voinut istua siinä ja olla... On sekä moderni, toisin kuin mummin. No ei ihan yhtä moderni se on. Niin. Mikä tää video on tässä? Ei ollut vielä. Oltais voitu kuvata kyllä sen. Mä laitan sen kuvan nyt tähän, nyt te näette sen. Eli se on tässä. Ja tota niin, pitäisikö yrittää ottaa? Haluaisitko sä olla mummi? En. Mut hei, voidaan nyt kuvaa mun hampaita. No me ei kuvata mitään sun hampaita. Mun sisko kävi laitottaa sen hampaat. Mä kerron yhtään enempää mitään. Se ei ollut hevonen mikä äsken. Siihen näytölle tuli siis hevonen käymään MP mun rassukista. Ketä kaikki omistaa teistä rassukkiin? Laittakaa kommentteja. Kaikki alkaa alas! Skitso. Mut joo, siinä oli meidän tän kerran kuvat ja video. Jos te tykkäsitte, niin laittakaa peukkuu pystyy. Ja kommentoikaa tuohon alas myös, mikä teidän mielestä näistä onnistui kaikista parhaiten ja mistä te tykkäsitte. Miltä pitää sanoa kans, että jos ette tykännyt, laittakaa peukku alaspäin. No eihän. Joo. Niin tota niin, me nähdään seuraavassa videossa. Sitten. Taas. Hei hei. Bye bye. Mikä näytän nyt sun hammas juttu? Sä et ihan.